Hyvää perjantaita vaan kaikille. Tässä sitä autogrillin kulumilla on ja kävin vähän hakemassa siitä evästä, niin katsotaanpas, mitä sieltä tuli haettua. Joo, siinäpä on burgeria ja niin kuin näkyy, siellä on kebablihaa välissä. Ja kebablihaa ja maustekurkkuakin siellä näyttäisi olevan ja näin. Sitten on ranskalaiset. Tuolla näkyy juoma, se on kokis. Ja sitten on vielä valkosipulidippi. Elikkäs kebab-ateria. Vaan tämä on. Ja tuota, eikä siinä kun aukastaan tuo dippi valmiiksi, niin tuota, saa sitten noita ranskalaisia siihen dippaillaan. Täällä on tosi hyvä tämä valkosipulidippi autogrillillä. Ja tuota, eikä siinä kun maistellaan tätä kebab-ateria tai kebab-burgeria nyt ensi alkuun. Otetaan tuosta tuo lihanpala ja maistellaanpa sitten siitä. Joo. Hyvältä maistuu. Jotain kebab-kastikettakinhan siellä on. Vähän on semmoista, no, ei nyt voi sanoa tulista, mutta hieman lämmittävää. Tätä kebab-ateriahan suositteli testaamaan jo kauan aikaa sitten yksi oululainen heppo, joka itsekin teki vähän aikaa videoita. Hänellä on tälläkin hetkellä kanava, mutta hän ei ole tehnyt videoita nyt vähän aikaa. Että kyseessähän on tämä Jonnin joutava. Hän sillä aikaisemmalla kanavallaan teki noita, tai suositteli tätä autogrillin kebab-ateriaa. Niin tulipahan nyt sitten testattua, kävin tuossa vähän kaupassa ja näin. Niin. Nälkä meinaa vähän olla. Tällä aterialla oli hintaa 9,20. Ja kun otti ton dipiin, niin tuli hintaa 10,50, mutta mulla ei tarvinnut laittaa kun euro 80 laitoin itse, kun maksoin niillä lahjoituksena saamalla niin lounasseteillä. Mutta niin tota, on kyllä hyvä makuna. En kyllä tiedä, että onko tämä nyt sitten hintansa väärti. Mutta ranskalaisia nyt on ihan mukavasti kuitenkin ja on tällä tota lihaakin kyllä. Kyllä, että tuota, ja tämä henkilö, joka tätä aikanaan suositteli, niin hänellä on toinenkin kanava tosiaan nimellä Piilovoima. Hän tekee sinne musiikkivideoita, siellä muutamia musiikkivideoita on. On niin tuota, semmoista. Joo, on kyllä ihan hyvä makuna. Makuinen tämä ja tosiaan tuolla maustekurkkua on ja tähän kaikkea tällä lii onkaan täällä. Taitaa vähän jalaa peenoakin olla tuolla, kun tarkemmin katellaan. Joo, tuota, ranskalaisissa on mukavasti suolaa. Tippi on hyvää. Ranskalaiset pysyy rapajana. Täällä on kyllä aina tosi hyvät ranskalaiset.
autogrillillä, että voin kyllä suositella. Suositella. Ehkä tuo burgeri on vähän pienen kokoinen. Hintansa nähdään kuitenkin 9,20 hintaa tällä ilman tätä dippiä, niin tuoda. Tuossa on ranskalaiset vielä. Minä olen siitä jo jonkun verran niitä syönyt ja niitä on vieläkin tuon verran. Itse asiassa näissä on muuten aika reilusti suolaa. Aika reilusti on muuten suolaa. Nyt huomasin, että ehkä pikkusen vähempikin suolan määrä. Mutta tuota kokista minä nyt erikseen ruveta maistelemaan tässä videolla. Senhän nyt tietää, millä se maistuu. Mutta niin, annetaan tälle arvosanaksi 4/5. Ja arvosana puottaa tämä ehkä burgerin pieni koko hintansa nähden. Ja sitten se, että noissa on kyllä tosi reilusti suolaa noissa ranskalaisissa. Mutta voin kyllä suositella tätä. Ei se piilovoima turhaa tätä suositellut. Tai Jonnin joutava, ihan miten vaan. Joo, mutta eipä tässä tämän kummempia lätinöitä. Minä jatkan syömistä ja näin, erittäin hyvää viikonloppua vaan kaikille ja palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat, se on moro.